Joo, tervetuloa videon ääreen pari tosiaan. Nyt tehdään päivän video tällä tietokoneella. Joo, eli tilannehan on nyt se, että kun mulla on tää kampanja, tue tiimiä.fi kampanja tosiaan nyt sitten alkaa tuossa 1. tammikuuta 2026. Siitä on nyt tosiaan tehty ilmoitukset tuonne verkkosivulla ja näin poispäin. Eli lähdetään kampanja sivulle seuraavasti. Näin ikkäästi. Tässä on tämä mun pääsivu eetutubettaja.nettisivu.fi. Joo, täällä on nämä perusjutut. Tässä on nyt tosiaan tämä meidän kyseinen kampanja, mistä kerrotaan kaikki aloituspäivät ja lopetuspäivät ja tarvittaessa voidaan pidentää sitä kampanjaa, jos halutaan. Tuossa on toi tiimin kampanja esite, tiedostolomake tai tiedosto, mikä nyt voi tulosta jokainen jos haluaa. Se on päivitetty. Mutta tässä näin. Tässä on tosiaan tästä tiimi.fi verkkoa alapuolta rupeaa löytymään tätä ihan virman olevia kyseisiä juttuja, mistä kerrotaan tästä kampanjan suusta, että miten nämä toimii, nämä meidän tätä Virma-kampanja tuotteen tilaaminen, montako prosenttia siitä saa sitä myyntipalkkio siitä kyseisestä tuotteesta ja tämmöistä. Ja sitten täällä on arvonlisäverot kerrottu, miten toi tiimi.fin arvonlisäverot toimii tähän heidän Virmassaan. Ja tässä näkyy nämä kyseisen paketin postikulutkin sitten nykyisin, eli tässä näette postikulun, mitä se maksaa sitten se kyseinen postittaminen sitten sieltä Virmalta, kun tilaa sieltä Virmalta. Ja tässä on, että mikä on tämä oikea tämä tiimisivu tarkoittaa ja tiimin rakennesivu täältä löytyy, kampanjan ajat vieraskirjassa löytyy nämä, ja sitten onko palautusoikeutta, täällähän tosiaan lain mukaan pitää kaikissa olla Suomessa. Suomen verkkokaupoissa pitää lain mukaan olla noin palautusoikeudet ja näin se kuuluu heillä ollakin ja heillä on se. Tässä on sitten selostettu, miten tämä tuotteen palauttaminen pystytään toteuttamaan heidän Virmassaan. Sitten löytyy osoitteet ja palautuskoodit löytyy heiltä, että mihin ne palautetaan. Täältä löytyy aika laajamittainen selitys nyt sillä kyseisellä kampanjatuotteen asialla, koska siitä oli nyt tullut kysely eilen siitä, että mikä tämä kampanjatuotesysteemi on, niin täältä nyt ihan verkkosivusta voitte käydä täältä tubettajan etusivulta ja pläräämässä tästä etusivulta tämän helposti olevan systeemi ja näin poispäin. Tämä on ihan niinku suomalainen Virma ja suomalainen tämmöinen yhteistyökumppani näiden yhdistyksien ja seurojen ja liittojen ja yhteisöjen tämmöinen virallinen verkkotiimisivusto, mitä kautta pystyy pientä varahankinta-tuloa hankkimaan. Tässä on täysin kerrottu liittyminen sekä palvelun käyttöön on täysin ilmaista eikä sido mihinkään. Eli mä oon liittynyt tähän palveluun, joka ei ole siis sidontaa mihinkään, se on täysin ilmaista mulle. Tähän voi liittyä koulut, päiväkodit, joukkueet, seurat, kaikki yhteydessä. Yleishyödylliset yhdistykset voivat käyttää palvelua täysin verovapaasti, eli tämä on verovapaata tuloa täysin, mitä sitten maksaa mulle niistä kyseisestä tuotteen
kun ihminen tilaa tänne firman kautta tuotteita tällä mun kampanjakoodilla siis. Ja näin poispäin. Ja tukijat tilaavat ja maksavat valitsemansa tuotan itse verkkokaupassa ja me toimitamme tilaukset suoraan tukijoille. Eli sä olet siis minun tukija, joka ostat sieltä kyseisen tuotteen sitten siltä kampanjakoodin kautta. Ja siitä mä saan pientä provisiopalkkiota sitten tällä. Sitten kun se tuote ostetaan. Tämmönen. Tää löytyy, kun lähtee tää etusivua, niin löytyy kyseinen ohjeistus. Joo. Tosiaan tänään on vähän ollut nyt pikkusen vähän semmoista niinku huihapeliä päivä, kun tässä on vähän otettu ja levätty ja sun muuta vastaavaa tehty ja näin poispäin. Ja katsellaan nyt, jos nyt viikolla nyt ei olisi sitten oikeastaan paljon mitään luetta, että periaatteessa menisi ihan tällä normijutulla, että vähän taukoa tuosta alkoholikäytöstä, että näin poispäin. Mutta ihan mukavasti tosiaan, mä oon saanut 2 tilaajaa YouTube-kanavalle. Mainio siitä, kiitos siitä. Siellä on ollut tosiaan kattelijoita striimissä eilen ja striimissä tosiaan on ollut eilen kattelijoita. Oliko se nyt 2 vai 1, en tiedä kyllä tällä hetkellä mikä tilanne. Mutta live-lähetyksiä toki tulee sitten sen mukaan uudestaankin sitten, mitä jaksaa tehdä. Ja katsotaan nyt mikä on se uusi vuosi sitten suunnitelma kokonaisuudessaan sitten. Se näkee sitten, että tänään mä join tosiaan 2 tämmöstä kukkoa juomaa, mikä on tosiaan alkoholipitoisuudeksi 0,3 volttia. Semmoista. Mut joo, kampanjatuki on kaikki nuo tiedot nyt päivitetty ajan tasalla, eli se alkaa tammikuussa nyt 1.1.2026 alkaa kampanja, niin näillä tosiaan sitten tukilahjoituksilla, mitä tulee tuota firman kautta koostettuja tuotteet, ne käytetään sitten täysin tähän meidän videotuotantoon, projektihallintaan ja systeemeihin ja kehittämiseen ja semmoisia. Sen takia tämä nyt on aloitettu tämä kampanjasysteemi tekemään. Niin tämä on sitten menee tämmöisen niinku virallisten teitten kautta tämä homma läpi. Tässä ei tule sitten mitään ongelmia, kun saadaan sen firman kautta tätä pyöritellään tätä kampanjuutta. Tämä on vähän tämmöisen tuotteen ostamisen kautta systeemillä pyöritellään. Mutta ei siinä mitään, niin tosiaan nähdään seuraavassa videossa. Moikka moi!